taas pelivuoro, hyvä haka huutaa kuoro. Hakan vuoro on taas näyttää taidot mestarin vastustajan. Tervetuloa Hakan Mustavalko TV:n pariin. Tehdään videoottelu ennakkoa huomisesta Honka Haka-ottelusta, mikä alkaa kello 18.00 Espoon Tapiolassa. Tämänkertaisen otteluennakko on saatu vieraaksi Hakan kapteeni Niklas Friberg. Moi, moi. Moi. Arvaatko, miksi sut tänne halusin tällä kertaa? Mistä lähdetään liikkeelle? En yhtään. Et yhtään. Selvästi on mielessä. Puhutaan siis ensimmäisenä viime ottelun voittomaalista. Tätä jälkipeleillä tuo paviljongossa pelin jälkeen käytiin läpi, mutta kaikki ei tietysti siellä ollut valitettavasti paikalla. Niin kertaisi nyt vielä, että mitä siinä oikein tapahtui siinä? No sain pallon Tinolta ja sit mä en nähnyt oikein siellä oikealla puolella mitään semmoista tilaa, että olisi voinut syöttää tai että se olisi edennyt mihinkään. Ja otin yhden tatsin sisään ja sitten en tiedä miksi, mutta päätin vetää vasurilla ja lähti ihan hyvä veto. Jos sä sanoit siellä jälkipäivällä, että se tuli jostain todella syvältä selkärangasta, niin onko se nyt sitten niin kuin tavallaan se kanava auki, että se löytyy sieltä useamminkin? No katsotaan, että peleissä niin noi tilanteet vaan niin kuin tavallaan ei edes ehdi miettimään, että mitä siellä tekee välillä. Että tulee vaan joku suorite ja sitten joskus ne on hyviä, joskus huonoja. Että totta kai olisi kiva tehdä lisää maaleja, mutta mun pääasiallinen tehtävä on kyllä puolustaa. Että joo, se on kyllä totta. Yes. Mutta toivotaan siltä, että maaleja tulee lisää. Joo. Toinen mielenkiintoinen asia ottelussa oli se, että mitä ihmettä puoliajalla tapahtui, niin jos tiivistät, että mitä siellä kopissa käytiin läpi ja miten sieltä tuli niin vahva haka kentälle? No ei mitään, että siellä puhuttiin vaan sitä, että me ollaan ennenkin ollut tässä tilanteessa, että ollaan oltu tappiolla puoliajalla ja ollaan vahva kotijoukkue ja ei mitään, tsempattiin toisiamme vaan siellä niin ja päätettiin yhdessä sitten, että kyllä me käännetään tätä peliä vielä ja sitten käännettiin se. Ja hyvä. Avausvuotti tuli siinä ja nyt lähdetään metsästään lisää Honkaa vastaan. Tässä on siis pari kierrosta vaan takana, kun edellisen kerran Honka oli vastassa. Se oli Tehtiksellä täällä näin ja 1-1 päättyi. Mitä ajatuksia tai mitä sä ajattelet siitä, että sama joukkue tulee näin nopeasti vastaan? Keskinäinen ottelu. No mun mielestä, tai ei sillä ole mitään väliä. Mun mielestä se ihan tietyllä tapaa ihan hyväkin juttu, että me tiedetään miten ne pelaa ja oltiin lähellä, että oltaisiin saatu viimeksi voitto täällä kotona heitä HK vastaan. Toki nyt mennään vieraisiin ja Nurmi-alustalle, että se varmaan tuo oman mausteen siihen peliin. Mutta mun mielestä se on ihan kiva, että kohdataan tälleen niin kuin aika piakkoon jo uudestaan. No otikin tuon Nurmi-alustan esiin. Te olette treenaamassa tänään tuo Apian luonnon nurmella, niin miltä se tuntui? Riittääkö tämä käsittääkseni yksi treeni tässä alla siihen, että saa hyvän tatsiin ja tuntuman? No joo, kyllä se riittää. Että eihän tässä tähän aikaan vuodesta niin varmaan mikään nurmikenttä on ihan priimassa kunnossa. Et vähän se oli kuiva ja pomppunen, mutta oli ihan mukavaa, niin se on pääasia. Luonnon nurmi on aina luonnon nurmi. Kyllä. Sanoit tuosta, että Honka on niin kuin tuttu vastustaja ja tiedätte miten pelaat, mutta siellä on yksi muutos kuitenkin kerennyt tapahtuun tässä näin, että Roman Eremenko liittynyt Hongan joukkueeseen. Epävarmaahan tietysti on, että onko hän kokoonpanossa vielä, mutta mitä sä uskot, vaikuttaako se jollain tavalla Honkaan tai ja jos hän pelaa, niin millä tavalla se tulee vaikuttaa? Totta kai hän on todella niin kuin laadukas pelaaja, että varmasti niin kuin nostaa sitä muutenkin Honka niin kuin kovaa keskikentän tasoa vielä edelleen, että saa nähdä, pelaako hän huomenna. Nyt tässä on tiiviissä tahdissa 3 ottelua Hakalla, eli siis viime ottelu, sitten huominen Honka-ottelu ja sitten on lauantaina Maarianhaminassa vielä, eli viikon sisään 3 ottelua, niin miten tämä nyt tuntuu? Onko tämä semmoinen niin kuin futarin unelmatahti vai onko tämä liian kova tahti? Jääkö palautumiselle tarpeeksi aikaa vai päinvastoin, että tässä niin kuin saa pelituntuma pysyy hyvin yllä? Mun mielestä tämä on nyt hyvä, että me tulee heti tämä Honka-peli, että saatiin tuosta noin hyvä itseluottamusboosti tuosta
ekasta voitosta. Ja on hyvä, että pystytään, niin kuin, ettei tule liian pitkää taukoa seuraava peli. Pystytään kaikilla vielä se niin kuin, muistissa se edeltävä peli. Niin lähdetään kyllä kovalla itseluottamuksella ja hyvällä fiiliksellä. Et mun mielestä se on, niin kuin, ei ole liian kova tahti. Mun mielestä se on niin kuin, tietyllä tavalla niin kuin, hyvä, että niitä pelejä niin kuin, tulee niin kuin, tiuhaankin. No mitä sä haluat huomenna ennen kaikkea omalta joukkueelta nähdä? No niin kuin samaa juttuja mitä siinä tokalla puolella, että pelataan logolle ja taistellaan ja tehdään sovittuja asioita ja jokainen hyökkää, jokainen puolustaa. Ja sellainen meidän pitää niinku pystyä pitämään kiinni siitä mitä me viime pelissä niin siinä toisella puolella tehtiin, että se oli niinku se kun pidetään niin uskon että saadaan 3 pistettä mukaan. Joo. Sitten on äärimmäisen hyvä jatkaa. Se oli just sitä hakaa mitä viime kaudellakin totuttiin näkee. Mitä puolella kävitte läpitte, että ei luovutettu, uskotaan siihen loppuun asti ja juuri pystytään tähän. Honka vastaa Haka huomenna siis Espoon Tapiolassa kello 18.00. Espoo on kohtuullisen läheltä Valkeakoskea ja ympäristöä tästä, mistä suurin osa teistä kannatteista on, niin paikan päälle kannattaa lähteä. Säätkin vaikuttaisi suosivan, mutta ellet lähde, niin Ruutu Plussasta sitten vaan ottelua seurantaa. Hei, paljon kiitoksia Friba ja tsemppii huomiselle. Kiitos paljon. Haka näyttää, ken on suurin, siinä onkin miettimistä muille kerrakseen. Hei, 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 Haka pelaa, eikä pelkää, antaa aina muille selkään.